Euroopan muuttoliikeverkosto, eli EMN, on EU-komission alainen tutkimus- ja tietojenvaihtoverkosto. Se tuottaa ajantasaista, luotettavaa, puolueetonta ja vertailukelpoista tietoa maahanmuutto-, turvapaikka- ja paluuasioista lainsäädännön ja politiikan kehittämisen tueksi Euroopan unionissa ja jäsenvaltioissa sekä Norjassa. Euroopan muuttoliikeverkosto keskittyy EU:n ulkopuolelta tulevaan muuttoliikkeeseen. Paluuasioita EMN-verkostossa käsittelee erillinen työryhmä, Return Expert Group. No, EMN on omalla alallaan maahanmuutto- ja kotouttamisasioissa ainoa maailmanlaajuisestikin katsottuna oleva toimija, joka kokoaa eri maista vertailutietoa. Ja se, kuinka tämä vertailutiedon laatu varmistetaan, on tietenkin se, että kaikki puhuvat samoista asioista, ja siihen me olemme kehittäneet tällaisen EMN-sanaston, online-sanaston, jota päivitetään säännöllisesti. Siinä on jo 22 eurooppalaisen kielen maahanmuutto- ja kotouttamiseen liittyvä perussanasto. Euroopan muuttoliikeverkostolla on kansallinen yhteyspiste jokaisessa EU:n jäsenvaltiossa sekä Norjassa. Suomen kansallinen yhteyspiste on sijoitettuna sisäministeriön alaiseen maahanmuuttovirastoon. Euroopan muuttoliikeverkoston tuottama tieto antaa suomalaisille toimijoille sekä kotimaisen että Euroopan laajuisen tilannekuvan ajankohtaisista maahanmuuttoon liittyvistä ilmiöistä. Virkamieskunta tarvitsee tutkimustietoa ja Euroopan muuttoliikeverkosto on tässä yhtenä tutkimuslähteenä. Sillä on monia etuja siinä suhteessa, että se on lähellä jäsenvaltioiden hallituksia. Jo siinä vaiheessa, kun EUlta tulee joku lainsäädäntöehdotus, niin EMN-tiedosta on hyötyä. Nämä tutkimukset, mitä EMN tekee, niin nehän on hyvinkin ajankohtaisista aiheista ja noudattelee myöskin komission työohjelmaa. Esimerkiksi vasta EMN:ssä on tehty tutkimus pakolaisten uudelleensijoittamisesta ja siitä on jo valmistunut synteesiraportti. Niin mä oon kokenut sen kyllä hyödylliseksi, että tällä hetkellä käsitellään sitten jäsenvaltioiden välillä ja kansallisella tasolla komission antamaa asetusehdotusta, joka koskee tätä pakolaisten uudelleensijoittamista. Niin tämän synteesiraportin avulla pääsee hyvinkin kartalle siihen, että mikä tilanne on muissa jäsenvaltioissa. Osana EU-komission vahvistamaa työohjelmaa Suomen EMN-yhteyspiste tuottaa vuosittain maahanmuutto- ja turvapaikkaraportin sekä teematutkimuksia ajankohtaisista aiheista suomen ja englannin kielellä. Näiden kansallisten raporttien pohjalta EU-komissio laatii englanninkielisen synteesiraportin, joka tarjoaa vertailutietoa tutkimuksen aiheesta eri jäsenvaltioissa. Vuosittainen maahanmuutto- ja turvapaikkaraportti on kattava kuvaus maahanmuutto- ja turvapaikka-asioiden kehityksestä kyseisenä vuonna. Ja tämä vuosiraportti käsittelee maahanmuuttopolitiikan ja lainsäädännön muutoksia sinä vuonna ja maahanmuuttoaiheesta käytyä julkista keskustelua. Teematutkimukset käsittelevät nimensä mukaisesti aina tiettyä ajankohtaista aihetta, ja niitä tehdään yleensä 4 vuosittain. Esimerkkinä viime vuonna tehdyistä teematutkimuksista yksi niistä käsitteli kielteisen turvapaikkapäätösten saaneiden palauttamista ja toinen käsitteli perheenyhdistämistä. Teematutkimusten aiheet valitaan aina yhteisesti. Kaikki jäsenvaltiot sekä EU-komissio voivat ehdottaa teematutkimuksille aiheita. Valinta suoritetaan äänestämällä. Kansallisten yhteyspisteiden säännölliset työkokoukset Brysselissä ovat olennainen osa Euroopan muuttoliikeverkoston toimintaa. Tärkeä osa Euroopan muuttoliikeverkoston toimintaa ovat ad hoc-kyselyt, joiden avulla verkoston jäsenet voivat nopeasti hankkia luotettavaa vertailutietoa muista EU-maista. No ad hoc-kyselyillä kerätään tietoa sillä tavalla, että jos joku taho Suomessa, vaikkapa sisäministeriö tai maahanmuuttoviraston turvapaikkayksikkö haluaa tietoa johonkin tiettyyn aiheeseen liittyen, niin he voivat tehdä kyselyn Suomen EMN-yhteyspisteen kautta. Esimerkiksi viime vuonna tehtiin kysely liittyen oleskelulupien myöntämiseen ulkomaisille sijoittajille. Ja toisen kyselyn avulla haluttiin selvittää, millä perusteella oleskelulupia myönnetään libyalaisille turvapaikanhakijoille eri EU-maissa ja Norjassa. Kansallisella tasolla yhteyspisteen tehtävänä on kehittää ja ylläpitää kansallista asiantuntijaverkostoa. Yhteyspiste järjestää vuosittain seminaareja ja tapahtumia.
jotka kokoavat niin kotimaisia kuin ulkomaisiakin maahanmuuttoalan asiantuntijoita yhteen keskustelemaan ajankohtaisista aiheista. Olen kokenut kaikkien seminaarien aiheet erittäin ajankohtaisiksi ja tärkeiksi ja erittäin mielenkiintoisiksi. Tämä kokonaisuuden hallitseminen on ylipäätään erittäin tärkeä joka asiassa, niin varsinkin tähän maahanmuuttoon liittyvissä kysymyksissä, että niitä on ylivoimaisen vaikea sitten etsiä eri lähteistä. Täältä lähtee kyllä uusia ideoita ja kyselyaiheita ja argumentteja. Ja myös sellaisia argumentteja, joilla on sitten faktapohjat, ne ei ole pelkästään minun mielipiteitäni. Yhteyspiste julkaisee ja välittää maahanmuuttoaiheista tietoa kansallisilla verkkosivuillaan, joilta löytyvät myös vuosittaiset teematutkimukset sekä ad hoc-kyselyt. Viemme kaiken tuottamamme tiedon omille verkkosivuillemme ja toimitamme myöskin uutiskirjettä, jonka avulla levitämme tätä tietoa kansalliselle verkostolle ja kaikille muille kiinnostuneille tahoille. EMN producerar även material på svenska. Och här kan nämnas till exempel publikationen Termer om invandring som innehåller de centrala termerna samt den årliga rapporten om migration och asyl och även statistiiköversikten Nyckeltal om immigration. Kasvava maahanmuutto on suomalaisen yhteiskunnan keskeisiä haasteita. Ja juuri tässä tilanteessa objektiivisen ja vertailukelpoisen tiedon saaminen turvapaikka- ja maahanmuuttoasioista on erittäin tärkeää. Ja tämä on EMN-verkoston ydintehtävä tuottaa tätä tietoa. Lisätietoja Euroopan muuttoliikeverkoston verkkosivuilta.